aamusta, ei saa verhoja auki. Det finns en ljuspunkt i hans liv som han kan dansa otroligt nog med det här förlamade benet. Så drar han inte extra pengar genom att dansa på uteställen på natten och skicka runt burken. Sen voi sanoa, että Gislaved eli Gislaved on kaupunki tai kylä, jossa en ole vielä nähnyt yhtään ihmistä meidän ton Respan työntekijän kautta pizzerian pizzapojan lisäksi. Mut ei se mitään. Kesäkaupunki näköjään. Paina. Viikosta toista. Enää en tiedä missä ollaan, mikä maa, mikä valuutta. Golfia pelataan, tää on hauska. Sen har vi päivä alkaa olla pulkassa. Rundin jälkeinen verryttely tehty tässä hyvällä treenialueella ja hyvä päivä takana, että 6-9 tauluu, -3, niin makaa kuin pelaa, vai miten se sanonta meni. Ja mitä sanottaisi rundista? Me pelasin takaisin mun etuisin ja se oli tosi hyvä golfi. 8 greeniä, koko ajan oli birdipaikkoja ja muutaman teinkin siitä ja sitten mun takaisin, eli kentän etuisi, mikä on vähän napakampi, pitempi ja kirempi, niin sen me pelasin sitten paarissa. Mutta siinä mun jokainen lyönti oli vastatuuleen. Siinä ei vaan mahtanut mitään. Et paari oli paras, mihin pystyi, kun joka lyönti, putitkin oli vastatuuleen. Mutta ehkä huomenna sitten parempi sää. Et tänään oli se metrin sekunnissa kuitenkin tuulta. Huomiseksi pitäisi saada vaan sama fiilis. Eihän tää tän kummempaa. Good day in the office. Oli tänään aika mielenkiintoista ton rundin aikana. Ysireijällä tuli toi 77-vuotias Viljo. Tuli heittää jerryä siinä, että hän on lähtöisin Viipurista tai Viipurin läheltä. Että lapsi evakko. Ja minä sitten sanoin saman tien, että nyt on vähän huono paikka puhua, mutta jutellaan rundin jälkeen lisää, koska on kiinnostunut historiasta. Ja
Ja varsinkin kun itse asuu kuitenkin 70 kilsan päässä Viipurista, niin. Viljo kertoo aika koskettava tarina tosiaan, että 7-vuotiaana vuonna 1944 on lähtenyt evakkoon Ruotsiin ja vanhempi ei huolittu mukaan luonnollisesti ja oli aika kyselin, että onko hän käynyt maisemissa, niin ei ole käynyt, että liian kipeätä tekee kulman vieläkin, mutta sen takia hän halusi tulla katsomaan, että miltä Viipurin golfin kasvatti näyttää ja miltä se peli näyttää ennemminkin. 77-vuotias kaveri ja käveli takaisin mukana, niin kyllä me kahvikupposi tarjosi hänelle että, ja kuunneltiin vähän tarinaa. Että oli herralla vähän noita golfvuosia kymmenisen enemmän kuin meikäläisillä on elinvuosia, niin Viljo sanoi, että paremmin pitää keskittyä, niin kai se huomioon pitää sitten vielä keskittyä, vielä entistäkin paremmin. Mutta hieno ihminen ja aika koskettava tarina, niin kyllä upposi meikäläiseen kyllä. Että kuitenkin aika pienestä se on kiinni, miten tämä elämä heittelee. Action! Nyt on käymässä pahin mahdollinen. Tuotantotiimi ei saa ruokaa. Me ollaan otettu nyt joku 45 minuuttia tässä meidän ripsejä ja pastaa. Huom, kuvaaja syö pastaa ja pelaaja syö ripsejä, eli terveys ensi vai mitä se meni. Mut kyllä tämä nyt alkaa ärsyttää. 4-5 tuntia ei ole saanut mitään suuppantavaa. No, kohta ne tulee. Päivästä vielä sen verran, että joku kysyi tossa noin, että mikä ero on lähteä seuraavaan päivään 3 tuloksesta leader groupista tai johtajien takaa tai +3 ja porukka hänniltä, niin ei mulla ainakaan siinä ole mitään eroa siinä valmistautumisessa, että se on kyllä ihan samalla tavalla ja rutiinit on ihan sama, että totta kai sitä yrittää tsempata itseään enemmän huonon rundin jälkeen ja näin, mutta jos se koko ajan yrittäisi hakea erilaisia juttuja, niin sitten se pomppisi kuin markkinat se fiilis, että parempi luottaa niihin siihen omaan rutiiniin ja sitä varten sitä treenataan, että se rutiinitaso on tarpeeksi korkea. Cut! Eikö vittu, and action! Eikö vaan? Oli laita uudelleen.